Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on puhuttu näistä ähtärin pandakarhuista. Kiina siis lahjotti ne mukaan Suomelle 100-vuotisjuhlavuonna. Ja käytännössä kuitenkin Kiinalle niistä maksetaan 1 000 000 euroa tiettävästi. Ja niiden ruokkiminen näillä pampuilla maksaa 200 000 euroa joka vuosi. Eli kalliiksi ne pandat käy. Mutta tähän liittyy siis tämmöinen pelko Kiinan suututtamisesta, joka on jotain ihan oma lukunsa sinänsä. Eli nyt sinne oli yhtäkkiä tuonne lisäarvioon laitettu 5 000 000 näille ähtärin pandoille. Ja sitä on nyt sitten mietitty, että miten se semmoinen juttu yhtäkkiä sinne 5 000 000 pandoille laitetaan, kun monet on sitä mieltä, että ne pandat pitäisi palauttaa sinne Kiinaan ja silloin ei mitään selkkauksia varmaan syntyisi, koska siellä Ähtärin kansallispuistossa, tai anteeksi, eläinpuistossa, niin siellä ei ole ollut kauheasti kiinnostusta ihmisillä näihin pandoihin, ainakaan riittävästi, että niistä olisi tullut riittävästi tuloja. Nyt keskustapuolueelle tästä on tullut varsinainen mielenkiintoinen juttu. Nyt kun se tuli julkisuuteen, niin säikähti, koska maa- ja metsätalousministeri Antti Kurvinen, siellä on kolmoisrooli siis keskustalla näissä, on mukana siis maa- ja metsätalousministeri, Antti Kurvinen, lisätalousarviosta vastaa valtiovarainministeri Annika Saarikko, ja sitten ne menisivät sinne Ähtärin eläinpuistolle, ja siellä on sitten keskeisenä kunta ja paikallispolitiikkona tammikuun alusta Suomen puolustusministerinä tilapäisesti aloittanut Mikko Savola. Eli siinä on kovasti keskustalla näpit pelissä. Ja se on totta, että mikä ei näytä hyvältä, niin se monesti ei myöskään ole hyvää politiikassa. Ja nyt Saarikon olisi ollut varmaan järkevää panna punakynällä tuommoinen 5 000 000 pois ja selvittää jotain muuta järkevää juttua tälle hommalle. Ja joka tapauksessa siis on järjetöntä syöttää näitä eläimiä näin kallilla ruuvilla. Ja joka tapauksessa niin tämä tilanne on se, että nyt kun siitä on meteli syntynyt, niin se on sitten viety taas jonnekin toimikuntaan. Mutta sitä oltiin salaa tekemässä. Siis se, mikä tässä on ikävää tämän hallituksen toimissa, että siellä kaikki yrittää tehdä jotakin salaa. Pääministeri yrittää tehdä muiden hallituspuolueiden selän takana asioita, koplata siellä omien avustajiensa kanssa erilaisia asioita, ja siihen sotketaan SDP. Ja nyt sitten keskustakin yrittää tämmöisiä pandajuttuja. Tämän väliaikaisen puolustusministerin etuhan se on, se Ähtärin eläinpuisto, kun siellähän loppuu rahat. Niin, mutta ajatelkaa, että jos vuoden talousarvio laitetaan 5 000 000 pandojen ruokkimiseen, niin onhan se nyt hurja summa. Niin kyllähän se kertoo, että jotain siinä hommassa on pienessä. Ja pitää nyt muistaa, että kysymys on siis veronmaksajien varoista, joita tässä suunnitellaan. Eli kyllä tähän varmaan tarvittaisiin ihan oikeasti semmoista tervettä talonpoikaisjärkeä ja miettimistä, että mitä näille pandoille oikeastaan tehdään. Eihän nämä Suomen olosuhteetkaan ole mitään hyviä panda-ominaisuuksia. Olisiko se fiksuinta, että palautetaan ne Kiinalle oikein kauniiden kiitosten kerran? Tai sitten siirretään jonnekin Keski-Eurooppaan tai jonnekin muualle, missä ehkä niistä ollaan enemmän kiinnostuneita ja niiden olosuhteetkin on helpompi järjestää kuin jossakin Suomen pienessä eläinpuistossa siellä Ähtärissä. Mutta tämmöinen maailma meillä on, että mitä oudompia asioita noi poliitikotkin saa päähänsä. Ja kun kytkökset on olemassa, niin se näkyy sitten politiikassa ja ikävä kyllä näyttää myöskin valtion varojen käytön suunnittelussa. Se on aina vaarallista, kuka tahansa on siellä valtiovarainministerinä, niin se, että mitä siellä sitten tämän puolueen hyväksi tai sen puolueen ajamia asioita
voidaan siellä vaikka kulissien takana suunnitella. Jos haluat minun kanssa miettiä näitäkin asioita, älä epäröi, tilaa tämä kanava. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni ihminen rupeisi miettimään, että mitä ihmeen pandajuttuja täällä nyt on. Mihin näitä veronmaksajien rahoja oikein käytetään? Kuinka, sanotaanko, huolimattomasti? Ajatellaan, jos vaikka pandat olisi 10 vuotta täällä, niin se on jo 50 miljoonaa pelkästään sitten tämmöistä lisärahaa. Kuinka kallista se kaikki loppujen lopuksi on? Täytyy siinä olla oikeus ja kohtuus siinä, miten verorahojakin ja veronmaksajien rahoja käytetään. Kiitos teille oikein paljon ja hei hei!